Ville Vainikainen, teidän joukkueen taisto TPS:ää vastaan tauonnut ottelun ainoat maalit nähtiin avauserä ja sen jälkeen mentiin sitten aina päätösvihelykseen asti noissa 0-2 lukemissa. Minkälaiset ajatukset tästä ottelusta? No vähän kaksakkausta just, että ei saatu maaleja tänään aikaiseksi ja ei siinä oikein muuta. Mun mielestä me pelattiin muuten ihan hyvää 60 minuuttia, mutta maalit uupuu. TPS onnistui aika hyvin kuitenkin kontrolloimaan avauserän jälkeen tuota johtoasemaa. Varsinkin kolmannessa erässä teillä oli pidempiä hyökkäyksiä ja saitte paineistusta Haukelandin maalin eteen. Minkälaisista asioista tuo jäi sun mielestä vajaaksi? Oliko se vain, että ei pomppinut sisään ja viimeistelytehottomuus? No just nuo molemmat ja sitten just se, että kovempi pitäisi olla vielä siellä maalin edessä ja just se ovelus siihen maalintekoon. Että tukitoimet niin sanotusti, että siinäpä se on. Minkälaisia asioita kävitte tuossa toisella erätauolla läpi, kun kuitenkin kolmanta erää tuli aika energinen ja sisuntunut Saipa Kaukolla? Minkälaisia asioita kävitte läpi? No ei siinä mitään se ihmeempi, että just että maalille kiekkoja miestä sinne ja uskottiin ja luotiin sitä uskoa just sinne äijiin, että tehtäisiin se maali, mutta se jäi nyt piippuun. Puolitoista vuoden tauon jälkeen takaisin Saipa-paitaa. Kuopiolaislähtöinen pelaaja olet, mutta olet myöskin Lappeenrannassa pelannut A-nuorista liigaan asti, niin minkälaista tuntui pukea tuo Lappeenrannan keltainen tänään päälle? No oli taas mahtava fiilis päästä kisapuistoon ja ei mitään, hieno oli. Muutama sananen vielä käynnissä olevasta Mestiskaudesta. Minkälaisia ajatuksia tuosta omasta pelaamista tässä Mestiksessä? Kausi on kuitenkin ihan hyvin lähtenyt liikkeelle. No joo, on ollut ihan hyvä tuo syksyn jakso tuossa ja mennyt joukkueenakin hyvin ja itselläkin ihan hyvin siinä. Ja sitä pitää vaan jatkaa nyt loppukausikin siellä. Sulla on vielä ainakin yksi liigaottelu tälle kaudelle tulossa perjantaina Saipa HPK. Kerrot tuossa, että nimenomaan vaihdolta aloit saamaan enemmän pelistä kiinni, niin minkälaisia asioita, petrattavia asioita jäi tuohon perjantaiseen otteluun nimenomaan henkilökohtaisella puolella? No just, puolustuspäässä ainakin on vähän muutama uusi juttu siellä, että sinne ainakin ja sitten hyökkäysalueella pysyisi kiekossa ja tuottaisi maalipaikkoja ja hyökkäyspääaloituksia ja eikä se maalikaan olisi haittaa, jos sen tekisi.